junamatkustelua tällä kertaa kotiopäin. Ja nyt vähän erilainen testissä, eli meillä on tämmönen perhehytti. Ja ensisilmäyksellä tää on aika mukavan oloinen ja näette kohta lisää minkälainen tää on. Miltäs sulle vaikuttaa? Ihan mukava. Onko 5/5? 5/5 hytti. Täällä tilaa ainakin, se täytyy sanoa. Mulla on täällä oma leikkinurkka, sitten mä pääsen tämmöselle kärpästuolille pääsen. Joo, tää on ihan, kyllä täällä mahtuu matkusta 2 henkeä. Juu. Näihin kuvia tunnelmiin, ei muuta kuin päivän jatkoja.